paikan, mutta siellä on edellisen osakilpailun voittaja jo sitten puomilla. Viimeksi kun palkintopallilla on seisty, on korkeimmalla korokkeella ollut tämä mies, nuorukainen Ville Larinto, Suomi. Ja maailmankapin kakkostilaa pitävä Larinto tulee sieltä ja anna mennä Ville nyt. Ja kyllä, Ville sieltä tulee ja tuulettelee päälle. Itseluottamus on edelleen kohdillaan ja Larinto pistää tähän iltaan hienon hypyn, 135,5 metriä. Vähän vastaisia hänellä, mutta ei se mitään. Upea katsoa tätä Villen toimintaa, nimittäin kaikki muistamme, että Villellä ei viime vuosi todellakaan ollut kauhean helppo. Tuli paljon lunta tupaan, vielä alkukesästä pieni loukkaantuminen. Kaiken sen jälkeen Ville on kasannut itsensä erinomaisesti, 135,5 metriä.